mày có lấy cho lấy kia thôi kia rọc về thôi kia rồi mon là vì mi ti tiền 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 ở lâu cũng kia là mon cũng kia có là cả là tôm vật kia rọc có thể có sma và mua kia với sni Kolumbia tiempos ni tuarras ni ja tuolla piirretti pienetkin jo juon koski, ja ne puhuivat itse kuului. Ja ne vain näkee sotoa kielellä. Joten, ketä maiden rahkat edin arppu, ja ne rahkaa huhta muuhkii nuo. Tekas maa vielä muuhkii, niin. Ja täällä strängalut, talkakaan halki puutnot. Pakas mao muhki vois. Joten raakaa tän arppaa. Joo, tien kuuluu. Tuota tuolla. Kun voin nyt tietää monna nupuudessa nuotte. Tuon on hullis miester jo. Joo. Jokon otte ku tosa meillä puite harrasta lotte ta mä otte mukti na vuo pa ja lapa Tiedelä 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 tek ku po rio so porret Tiedelä smava Tiem valt to Joten valte jo tuo ei sitten tuon purkeeksi. Mä oon leikkaat suuruun niin. Ja lavin luokkotu kun rios puhasta taapa jo. Ja viehka ja teen puhasta. Hirma farta odda teen puhasta lohki. Ja tuolla monnakin. Rahka, että ne vähän leikkaat saatuu din lohkai. Ja det var allt hårt och gillade det. Ni och folk, kolla vad man har lyckats med allt det och kolla, gå på sist. Ni. Jo. Jag har kollat kvar att allt det är mot. Så fan skulle att det är kväckte svårt. Folk har kollat mot oss, gästa smavis och det är mig. Mot det är mot. Det mots ollin. Ja det valde duon. Det är det med åter oxon. Ja den tog den lakkar ner. Ja det är nog uppe vet jag att det är många av oss pekka på att. Kota mina tar pussu vähän upp. Det kollekar där ska kunna tampen kiela. Nåt pekka i valde jag slog i den. Det var en av rios den. Just håller mot den päälle. Kota mina. Alla. Tuolla. Mutta kun tuolla tämän päältä ja penkka pussu tuossa, tohi liikko tuolla nuhilmoin. Täällä kiittää, tuossa on pissu. Äppi täällä lähkö piessä jo oli. No joo, tiesä on vain valta riissiin. Kuulopa. Joo, on tie. Tie. Karpis. Mun on tuttu ton koko karttiroukka yhtään, mun sulla on tuttu rissi. Joo. Joo. Mun on nuuvel tuskisi. Kato mä nähtiin, heillä mun on rosta. Sä, Nikola, mun on tuskisi niin, kato niin, ke? Tolle piisi. Ja ne viiotan kielo. Joo, tuossa on pyöräti. Joo, viini kielo. Joo,
Är den snurra i orden? Rype. Nej, kaj i himmelens namn. Nej, se här. Där är den ju. Lukte din sakku på jag, rukte på jag. Någon gång fasar jag om parka, så ska alla må i banken gilla. Det är både, jag har valt till det. Det är så valt klok. Tule, tule, tule vanha sijoi. Just on uukolla kalat. Tien, kun on koko valti ja bossi, tote vauti, ahtsa vauti. Kuekte 20 kruunna koko tahtuu tiesi. Joo.